taas testaillaan ja protoillaan täällä saunalla. Kaikki tietää nämä kaminatuulettimet, mitä laitetaan semmoisen peltikaminan päälle, mitkä sitten kuumetessaan, niin tuo ropeli puhaltaa sitä lämpöä eteenpäin. Niin mä ajattelin, että toimisikohan se puukiukaan kanssa. Mulla ei ole koneellista ilmanvaihtoa täällä saunassa, niin mä ajattelin, että painasko tuollainen ropeli sitä kiukaan kuumaa höyryä ja ilmaa sitten kätevästi eteenpäin. Niin mä ajattelin, että no hitto, koitetaan. Tollainen löytyi valmiina ja sitten tollainen putkisanka viemärin kiinnitykseen käytettävä. Tallista löytyi pien pala romumetallia, hitsasin sen tuohon sankaan kiinni ja sitten vaan pultilla tosta hormin ympäri kiinni ja toi ropeli sitten 6 millin pulteilla tuohon telineeseen kiinni ja tonne kiukaan savuputkeen, niin mahtaisiko se toimii? Koitetaan. Asentaminen on varsin yksinkertaista. 2 6 millin pulttia ja toinen toiselle puolelle ja toinen toiselle puolelle. Toi on sen verran justiinsa tuo sanka sopivan kokoinen, että se on, jos ne laittaa noin niin kuin noin päädyt vastakkain, niin ne jää niin kuin pikkasen irti, eli se niin kuin puristaa tuohon putkeen sopivasti kiinni tuon telineen. Sitten vaan passataan se sopivalle korkeudelle, niin tää voi olla ihan mielenkiintoinen. Suunnataan se suunnilleen tonne lauteille päin, niin tää tehdään vielä sillain, että kiinnitetään se ropeli tossa vähän ylempänä, kun tulee mutterit tonne alle. Helpompi laittaa. Sillä tää voisi varmaan pysyä ilman noita pulttejakin, mutta ajattelin, että se hitsatessa kuitenkin vähän vetää toi metalli, että se ei välttämättä ihan 90 asteen kulmaa tuu. Ja sitten jos lämpöelämistä ja kun tapahtuu, niin se kääntelee ja vääntelee mihin sattuu, niin pysyy ainakin paikallaan. Sitten ei tarvitse pelätä, että se putoo, koska toi on niin ohkasta peltiä noin ropelit, että se vääntyy heti pilalle. Siitä ja pistetään se ton lauteelle päin puhaltella. Se voi olla niin alhaalla, kun se tohon menee. Se varmaan riittäisi, että se olisi tossa kivien päälläkin toi ropeli, mutta mä ajattelin, kun mulla on tätä putkea tässä näkyvillä, niin tosta putkesta johtuu ton metallin kautta tohon levyyn sitten lämpöä, niin se voi alkaa puhaltaa sitten nopeammin sitä kuumaa. Noniin. Se on tosi tukevasti kiinni. Sitten ei muuta kuin sauna tulille ja lähdetään jännittämään, että kuin se toimii. Sitten olisi aika saunoa. Ropeli edelleen paikalla ja pyörii suunnitellusti. Ehkä vähän hitaanlaisesti. Vähän epäilen sitä, että kerkee sen verran jäähtymään toi hormi tossa, mutta testataan. Heitetään vähän vettä. Joo. Ei mitään. Mäpä rupean saunomaan, niin kerron teille sitten käyttökokemukset saunomisen jälkeen. Pysykää linjalla. Noniin, tunti saunottu. Pulssi on vieläkin 130. Ensituntumat. Ropeli pyörii vieläkin itse asiassa samalla nopeudella, vaikka pesässä on hyvin pienet tulet. Eli voisiko päätellä siitä sen verran, että se pyöri maksiminopeudella silloin ennen kuin rupesin saunomaan. Eli todennäköisesti palokaasut ja paikka on tarpeeksi kuuma, että se saa tarpeeksi lämpöä, että pyörii tarpeeksi nopeasti. Ja ensituntuma oli oikeastaan semmoinen, kun tuli saunaan,
Mä saunon 4 kertaa viikossa, että mulla on aika hyvä tuntuma siitä, että miltä toi löyly yleensä tuntuu, kun tulee ensimmäisen kerran saunaan. Niin sanoisin, että lämpötilaero niin kuin katon ja tämän jalkatasanteen välillä oli aika paljon tasaisempi. Eli toi ropeli on niin kuin sekoittanut tuota lämpökerrostumaa saunassa. Ja se on pelkästään hyvä asia. Erittäin positiivinen asia. Vaimo sanoi ihan itse asiassa sama, kun tuli saunaan, että jaloilla tuntuu olevan paljon lämpöisempi. Löylyn tulonopeuteen ja tälleen niin kuin, että tunteeko tuota ilmavirtaa, niin ei tunne, eikä ollut mitään eroa siinä, että miten nopeasti löyly tulee niin kuin tuonne ylälauteelle. Siinä ei ollut eroa, mutta toi lämpökerrostuman tasaaminen, niin se on oikeastaan yksi sellainen pointti, että aion jättää sen paikalle ja ehkä jopa vähän protoilla sitä lisää, koittaa eri paikkoja, näin poispäin. Kustannuksista, niin tuo ropeli maksaa noin 25 € ja tollanen putkisanka tai mikä tuo nyt oli nimeltään, niin se on pari euroa. Eli ei ole kustannusmielessä mitään merkitystä. Materiaalin puolesta en osaa sanoa, onko tuommoista ropelia tarkoitettu tämmöisiin saunaolosuhteisiin, mutta ei ole niin kallis, että olisi juurikaan merkitystä. Että laakerointi ja tollaset, niin en tiedä sitten kestääkö ne pitkässä juoksussa, mutta laita kanava tilaukseen. Mä jaan kokemuksia vaikka siellä kanavan yhteisövälilehdellä, niin kerron miten asia on edistynyt ja onko tullut ruostumisongelmia tai muuta ongelmaa. Mutta nyt ei tällä erää muuta puske kauhean jälkihiki päälle, niin mä korkkaan tuosta kylmän oluen ja lähden jäähyttelyyn. Niin palataan ensi kerralla. Moi.